Moro, mä oon ja tässä tulee muutama sananen, uskokaa tai älkää, kompostoinnista. Tämä on jokseenkin vähäpätöinen asia tässä viimeaikaisten maailmanpoliittisten myllerysten varjossa, mutta Tämä on oivallinen esimerkki siitä, minkälaiseen kaikkien turhaan meidän suomalaisten ja EU-veronmaksajien rahoja sitten lopulta käytetään. Vaikka meille koko ajan tolkutetaan, että mistä ei voi säästää ja mistä ei voi leikata, niin se on ihan paska puhe. Että meillä käytetään koko ajan miljoonia, kymmeniä miljoonia, miljardeja euroja ihan jotovan päiväiseen hömppään ja tämä kompostointi Ilmoitusvaatimus on yksi semmonen. Tää, ää, siis kompostoinnista tulee jatkossa ilmoittaa ja sitä valvotaan tarkastuskäynneillä ja esimerkiksi uudella maalla tätä valvoo Uudenmaan jätelautakunta ja täällä onkin jo ihanasti kompostointi-ilmoitus laitettu tänne nettisivulle, niin täältä voi sitten käydä täyttämässä, jos semmonen kiinnostaa. Mutta voin sanoa, että eipä vittu kiinnosta silmän vertaa ja tää liittyy tää homma tähän EUn uuteen jätesäädöspakettiin ja tässä jätesäädöspaketissa tavoitteena on se että vuoteen 2035 mennessä yhdyskuntajätteen kierrätysasteus 65 prosenttia. Ja tavoite on jälleen kerran kaunis, toteutus jälleen kerran aivan penaalista. Ja mä kerran mielestä tässä on kaksi asiaa, tässä on kannustimet ja, ja sitten ne todelliset vaikutukset. Aluksikin kannustimet. Mä on tämmönen ruuhkavuosien keskellä perheellinen tota, ihminen joka jolla on ihan tarpeeksi kaiken näköistä lautasella muutenkin niin nyt mullekin on virkamies keksinyt, että mun pitäisi viiden vuoden välein ilmoittaa pihalla olevasta kompostista ää, tämmöisellä jätehuoltolomakkeella, tai, tai kompostointilomakkeella. Ja sitten jos vaihtuu kompostoinnin vastuuhenkilö, niin se pitäisi ilmoittaa ja niin edespäin ja niin edespäin. Ja nyt kun mä mietin, me ollaan mietitty meidän taloudessa melkein kaksi vuotta nyt kohta, että no pitäisikö se kompostori hankkia, niin sitten me saataisiin tuota pihajätettä sinne ja sitten saataisiin ruoan tähteet kompostoitua ja niin edespäin. Mutta nyt kun mä punnitten näitä hyötyjä ja haittoja, että et okay, että no sitten täällä juoksee joku satrappi mun pihalla kyttäämässä mun kompostia ja, ja tuota, mulla on tämmöinen ylimääräinen ilmoitusvelvollisuus, niin pääsenkö mä vaan helpommalla siinä, että, että mä en vaan osta sitä kompostia. Ja tehdään niin kuin aina ennenkin, että mä heitän ne ruoan tähteet ja käyn sitten autolla kippaamassa isommat tuota, pihajätteet tai piojätteet tuota, kerran vuodessa tonne MS. Pääseekö siinä niinku paljon vähemmällä kuin se, että mä rupeen nysvään jonkun ilmoitusvelvollisuuden kautta? No nyt tällä hetkellä mä oon taipumassa siihen, että et, et, no ok, että se vaiva ei välttämättä ole niin iso, mutta tämä alkaa olla mulle periaatteellinen kysymys. Mua ei jumalauta kiinnosta tehdä tämmöisiä lippulappuja. Mulla on ihan tarpeeksi lippulappuja täytettävä, täytettävänä omassa elämässä. Musta tuntuu, että mun elämä on pelkkää lippulappua muutenkin, niin ei jumalauta yhtä ylimääräistä ei tarvita. Toinen asia on se, että onko tällä oikeasti sitä hyötyä, mitä sillä haetaan. Pitäisi kasvattaa kierrätysastetta, ja mä tsekkasin tämän... Äh, tota, lomakkeen tiedot, no siellä on yhteystietojutut, vastuuhenkilöt, kaikki muu, ja sitten tässä on tämä biojätteen kompostorin tiedot, joka on sitten toinen osio tätä, tätä tota, ilmoitusta. Niitä voittaa huviksenne katsoa, täällä on, että no onko se eristetty, onko kompostoreiden lukumäärä, tilavuus, kuvailemissa missä kompostori sijaitsee lisätietoja kompostoinnista, ja niin edespäin, ja niin edespäin. Niin kertokaa vaan mulle, että miten tällä lomakkeella Miten viranomainen pystyy tästä päättelemään, että paljonko tässä taloudessa kierrätetään? Koska minä väitän, että tässä ei ole yhtään semmoista tietosaraketta, josta voisi edes etäisesti päätellä, että kuinka, moni kada, kuinka iso osa meidän kananmunan kuorista, ehkä pilalle menneistä kurkuista, mitä nyt jotain tyyliä yleensä heitetään tonne, kuinka paljon meidän pihajätteistä, mitä kaikkea... Niin kuin sinne kompostoriin laitetaan, kuinka iso prosentti meillä täällä kompostoija, niin eihän tämä nyt voi olla tällä tavalla, että jumalauta miljoonia euroja, satoja miljoonia, miljardeja käytetään EU-tasolla joka vuosi tämmöiseen ihan joutavan päiväiseen hömppään. Tällä ei tee kukaan yhtään mitään, eikä kukaan tuu tätä lopulta täyttämään. Vien vuoden päästä kukaan ei muista, että on yhtä joutavan päivänä kuin joku helvetin koronavilkku, johon siihenkin meni miljoonia ja siitä ei ollut mitään Apua kenellekään. Niin voitaisko tämmöiset nyt ainakin lopettaa, kun meillä menee tämä koko yhteiskuntahomma, menee ihan perseelleen, kun me käytetään rahaa ihan tämmöiseen joutavan päiväiseen hommaan. Meillä on 7,6 miljardia euroa valtion budjetti alijäämäne ensi vuonna. Meidän kunnat on elänyt 20 vuotta jumalauta velaksi. EU-ssa painetaan, keskuspankki painaa päämärkänä rahaa, että meillä ei mukaan talous sakka, mikä johtaa vaan entistä varmemmin siihen, että se talous sakka. Ja sitten me tehdään niillä rahoilla jotakin tämmöistä. Ei tämä enää hauskaa mun mielestä. Me pilataan meidän lasten tulevaisuus ja tämä on vaan yksi niistä monista pienistä puroista, josta ne isot joet syntyy sitten lopulta, niin lopetetaan nyt tämmöinen pelleily ihan oikeasti. Suome ei missään nimessä pitäisi ratifioida tämmöistä höpölöpöä. Sano vaan suoraan EUlle, että kiitos, ei, pitää käydä. Miettikää, tätä hommaa kun on, on kehitelty, niin siellä ensin joku EU-virkamies keksinyt jossain palaverissa, että mitä, että meidän pitäisi saada tätä kierrätysastetta isommaksi, niin mitä jos me tehtäisiin tämmöinen? Ja sitten muut on ollut silleen, että joo joo, kuulostaapa hyvältä. Sitten tämä on mennyt muiden EU-viranomaisten käsien läpi. Tämä on käynyt parlamentissa, tämä on käynyt komissiossa, tämä on käynyt uudestaan siellä virkamiehistöllä. Sitten se on tullut Suomeen virkamiehistölle, tänne poliitikoille, virkamiehistölle, lausunnoille. Ja kellekään ei tullut missään vaiheessa mieleen, että tehdäänkö me tällä himmelillä yhtään mitään. Kiinnostaako tämä ketään auttaako tämä meitä eteenpäin näissä meidän ilmastotavoitteissa? Miljoonia ja miljoonia euroja kankkulan kaivoo, ja jokainen ilmeisesti porras, joka on tässä on ollut välissä vääntämässä, niin saatanan tyhmä, ettei kella ole tullut mieleen sanoa, että ei, että nyt tämä riittää, että nyt me käytetään tämä raha johonkin ihan muuhun, johonkin josta on jotakin oikeasti hyötyä, eikä piinata jumalata meidän kansalaisia tämmöisellä typeryllä. En mä pysty, en mä en ensi kertaa.